Aloitetaan keskustelu tästä Helsingin Ullanlinnan henkirikoksesta, joka paljastui siis lauantai-aamuna ja joka on kyllä kiinnostanut aivan valtavasti, siis, koska se on kyllä todellakin poikkeuksellinen ja yllättäväkin teko. Et henkirikoksia tapahtuu Suomessa paljon, mutta tässä nyt on aika paljon aika yllättäviäkin piirteitä. No, ihan yksinkertaista, niin se on parisuhteeseen liittyviä henkirikoksia totta kai tapahtuu, mutta tässä tekee tietenkin se paikka Ullanlinna ja sitten se, että epäilty on. Epäilty on tämmöinen korkeasti koulutettu ja arvostettu psykiatrian erikoislääkäri. No totta kai sekin. Tämähän tässä on tämä juttu. Mutta totta kai sekin, että ruumista raijataan jätesäkissä julkisella paikalla ja esiinnytään niin kuin siivoojana, tai että tässä on siivousoperaatio käynnissä, niin onhan sekin tosi mielenkiintoista. Siinä mies oli itse ollut mukana etsimässä omaa vaimoa edellisenä iltana siellä Ullanlinnan alueella, kun nainen ilmoitettiin perjantaina kadonneeksi, niin on se tosi erikoinen kyllä kuvio sitten, kun tässä vaiheessa siis on tosiaan tappoon tämä epäilty, mutta totta kai rikosnimikin voi vielä muuttua tutkinnan aikana, jos selviää esimerkiksi, jos siis, että on se jonkinlaista suunnitelmallisuutta, sitten ruvettaisiin puun murhasta, mutta tässä vaiheessa niin on tosiaan tappo tuo. Mutta senhän poliisi kumosi heti silloin viikonloppuna jo sen väitteen, kun hän oli siis kantanut jätesäkkejä, niin kuitenkin se niin korjattiin, siis heti kumottiin julkisuudessa, että tätä naista ei ollut kuitenkaan millään tavalla paloteltu, että siis hän oli yhdessä osassa kuitenkin, mutta sitten jätesäkkiin pakattuna. Eetu, sä olit eilen siellä vangitsemisoikeudenkäynnissä, kun tämä mies vangittiin, ja sekin oli aika yllättävää, kun tuli yhtäkkiä tieto, että hänet vangitaankin. Hän on siis psykiatrisessa sairaalassa. Kyllä. Tuli ensin tieto, että Auroran sairaalassa järjestetään se vangitsemisistuntoja ja sitten viime tinkaan selvisi, että toimittajat pääsevät seuraamaan sitä kuitenkin Helsingin käräjäoikeuden tiloista videoyhteydellä. Ja se oli vähän erikoisesti minusta järjestetty, että siellä etäyhteyden päässä ei ollut ketään muuta kuin oikeuden tuomari ja medialle ei edes näytetty tätä miestä, joka ilmeisesti siellä Auroran sairaalassa on. Että siinä on kyllä paljon kysymysmerkkejä, että mikä se tilanne hänen osaltaan on, koska hän siellä sairaalassa nyt on. Ja ilmeisesti poliisi ei häntä ole päässyt kuulustelemaan, ainakin alkuviikosta näin kerrottiin. Että kyllä. Sehän voi olla se syy tietenkin, että minkä takia ei ole kuultu, on ehkä se, että hän on siellä sairaalassa. Niin eli siis jos nyt käytetään tällä sanaa, että onko mieli sekaisin vai ei ole. Että tässähän on todella kiinnostava tilanne nyt se, että kun hän lähtee nyt seuraavaksi Turun vankimielisairaalaan, tämmöinen tieto meillä on, mutta viranomaisten keskuudessa myös on spekuloitu sitä, että voisiko tämä epäilty jollain tavalla yrittää niin sanotusti feikata itseään vähän sekaiseksi, joka sitten taas vaikuttaisi tuomioon aikana. Tämä on iso kysymys, koska hän on kuitenkin omaa kaiken kokemuksen psykiatrian erikoisalalta, tietää mielentilatutkimuksen, kommervenkit, kysymykset ynnä muut. Todella kuuma kysymys tällä hetkellä. Onko ollut peräti tekemässä itse? Onko ollut peräti niin kuin jollain tavalla mukana? Ilmeisesti on ollut jollakin tavalla tekemisissä kiinni näiden tutkimusten kanssa. Mutta joo, siis kaikkiaan niin kuin tosi kiinnostava tilanne. On, ja hyvin erikoinen. Ja vielä kiinnostavaksi tekee tietenkin tässä sekin, että tämä samainen mies ajoi koko perhe kyydissään, siis tämä vaimo, joka nyt siis on kuollut, ja heidän kummankin kaksi lastaan, niin ajettiin sitten Helsingin kauppatorilta mereen. Tuossa 1,5 vuotta sitten elokuussa, niin kyllähän sekin asettuu vähän eri valoon, vaikka siinä sanottiin silloin, että vahinko, mutta voisi kuvitella, että poliisi ehkä nyt tutkii myös sitä, että oliko siinäkin sitten mahdollisesti kyllä se jotain. Vähintään aika isoja kysymysmerkkejä herättää. Että silloin jostain syystä kaikki oli siitä vakuuttuneita, että se vahinko todella oli, eikä poliisi meidän käsityksen mukaan sellaista tietoa kukaan sanonut. Mutta sattumalta koeajoon haettu auto, joka juurikin ajetaan sitten sinne kolera-altaan. Ja tämähän otetaan nyt huomioon tässä tutkinnassa, tämäkin tapahtuma. Mutta toki siinä autokeississakin hän on saattanut olla hyvinkin vakuuttava siinä, että se on vahinko. Hän oli hyvin vakuuttava myös. Naapurit ei ollenkaan epäillyt, että ei kyseessä olisi ollut siivousoperaatio, kun hän kantoi näitä jätesäkkejä. Eli hänellä on tämmöinen luonteen ominaisuus selkeästi persoonassa, että hän on vakuuttava. Paitsi jotkut sivulliset sitten kiinnitti siivousoperaatioiden kuitenkin siinä määrin huomioon, että he osasivat yhdistää sen, että nainen on kadonnut, hänestä on tehty katoamisilmoitus ja nyt tämä mies raahaa täällä jätesäkkeet. Joku sivullinen siihen sen verran kiinnitti huomioon, että poliisit soitettiin paikalle ja poliisit onneksi meni nopeasti paikalle, että sitä siivousoperaatiota ei ehditty jatkaa. Ja sitten sieltä jätesäkistä todellakin löytytään. Onneksi oli valveutuneita sivullisia, jotka osasivat yhdistää sen. Kyllä, ja poliisi toimi kyllä siinä tosi nopeasti. Mutta on ollut laaja mediajulkisuus kyllä tällä tapauksella. On. Ei se ihmetytä, mutta siis yhtä lailla niin on poikkeuksellisen mielenkiintoista seurata myös tämän tutkintaa, miten tämä tästä etenee, koska kyllähän näitä parisuhteeseen liittyviä henkirikoksia, niitähän nyt kuitenkin tapahtuu lukuisia vuosittain Suomessa, mutta tässä on jotain sellaista, mikä tietenkin sitä kiinnostusta erityisesti. Ja tässä voi todellakin sanoa, että tämä on poikkeuksellinen ja nyt tässä ihan niin kuin siis painosanalla poikkeuksellinen. Juuri näin.
No sitten toinen hyvinkin kiinnostava juttu on tämä Mika Mooringin tapaus, jota siis poliisi on julkisuudessakin hakenut nimellä ja kasvoilla, koska epäilen, että hänellä on lukuisia uhreja. Aika erikoinen käänne oli tällä viikolla tämä, että hänet vapautettiin nyt ja sitten pidätettiin uudestaan. Miestähän epäillään siis tästä viime kesänä kadonneen naisen henkirikoksesta ja vangittiin aiemmin, mutta nyt sitten käräjäoikeus jostain syystä päätti, että Mooring on päästettävä vapaaksi. En tiedä, oliko mies itse hakenut vapauttamista vai katsottu niin kuin muut, ettei niin kuin näyttöä ole tarpeeksi vangittuna pitämiseen, mutta poliisi meni ja otti miehen kiinni heti uudestaan siitä. En tiedä mistä, varmaan vankilan porteilta, mutta mies pidätettiin sitten jonkun uuden rikosepäilyn johdosta ja se on melko erikoinen kuvio, että kun on käräjillä aiemmin todettu, että ei ole syytä pitää vangittuna ja poliisi tulee ottaa koppiin saman tein, että siinä on poliisilla varmaan ollut aika painavat syyt. Sitä ei ole julkisuuteen kerrottu, että mikä niin se on rikos. Jännä, kun no se, niin ja tässähän niinhän ei saa menetellä, että poliisilla olisi takataskussa kortteja, jossa on sen ja tämä ja tämä ja tämä epäily, jotka sitten vedettäisiin sieltä siinä vaiheessa esiin, kun vaikka oikeus päättää, että tutkintavankeuteen ei enää ole perusteita, jolloin se tarkoittaa sitä, että tämä täytyy olla aivan tuoreeltaan tullut epäily. Ei ole tässä vaiheessa siis mitään tietoa, mikä se rikosepäily on? No se tieto on, että ei ole uusi henkirikosepäily, mutta totta kai väkivaltarikos, koska Helsingin väkivalta tätä tutkii, ja se tieto, mikä meillä on, niin nämä Mooringin kuulustelut alkaa ihan kohta, 9:00. Mutta onhan tässä poliisilla siis todella kova paine, jos ajatellaan, että miestä epäillään viime kesänä kadonneen 28-vuotiaan naisen taposta. Sitä epäillään Itä-Suomesta kadonneen 30-vuotiaan naisen taposta muutama vuosi sitten. Se on 2019. Sen lisäksi hänellä on taustaa tällä samalla miehellä 13 eri naiseen kohdistuneista väkivaltarikoksista ja seksuaalirikoksista, joista hänet on siis tuomittu 2000-luvun aikana. Niin tämä kuvio näyttää aika selvältä, että toistuu, että tuleeko uusia ruumiita tai... Ja sitten nämä kaksi naista, kenen taposta hän tullut epäillä, niin näiden ruumit on edelleenkin kateissa. Sitä toivoisin, että poliisi saa nyt jotain kunnollista näyttöä sitten, sillä miestähän on epäilty esimerkiksi siitä 2019 vuoden kadonneen naisen tapauksesta jo jonkin aikaa. Ja hän oli siinäkin aikaisemmin vangittuna, mutta siitäkin vapautettiin, että silloinkaan näyttö ei riittänyt, että nyt pitää toivoa, että uussa tutkimuksessa päästään eteenpäin. Se on tietenkin vaikea tämä näyttökysymys siinäkin mielessä, kun on kadonnut nainen. Tiedetään, että mies on viettänyt näiden kadonneiden naisten kanssa aikaa, mutta ei ole ruumista. Niin, mutta luulta sekään ei, siis onhan meillä tuomioita, on, vaikka on. Ruumista ei ikinä löytynyt, ne on tullut elinkautisia, mutta toi on totta kai, niin se on, voi olla yksi syy siinä sitten kuitenkin siellä, jos ei muuten ole sitä näyttöä, niin oikeus päätti, että tutkintavankeus nyt toistaiseksi ainakin saa riittää. Ja kyllähän tämä todennäköisesti tämä uusi epäily liittyy ehkäpä näihin juuri nyt, kun poliisi tiedotti tästä jokin aikaa sitten tästä Mooringista, niin on tullut vihjeitä ja yhteydenottoja ja muuta, niin ehkä se sieltä jostain on kummunut sitten. Niin ja poliisihan silloin kertoi, että näitä uhreja saattaa olla paljon enemmänkin, että he epäilee, että on ajeltu useampienkin naisten kanssa pitkin Suomea. Poliisihan toivoi siinä oikein erikseen vielä, että ihmiset ottaisi yhteyttä. Että tiedossa poliisilla on, että näitä uhreja on, mutta he jostain syystä sitten jo halunneet tai uskaltaneet ottaa yhteyttä poliisiin, niin poliisi on sitä toivonut. Ihan useampaan otteeseen ääneen sanonut, että jos tämän miehen tunnistaa ja kokee joutuneensa uhreksi, niin ottaisi sitten. Ja sitten kun hänellä on ollut tämä sama tekotapa toistunut näissä, ja hän aina ottaa autoon kyytiinsä näitä naisia, ja ehkä vähän sellaisia naisia, jotka nyt ei välttämättä ole viranomaisten kanssa muuten niin hirveästi tekemisissä, ja sitten ajellaan ympäri Suomea. Että tavallaan tämäkin, että pyöritään vähän ympäri Suomea. Ja kohdataan nämä naiset nimenomaan jossain chateissa tai tämmöisissä nettitreffipaikoilla, että ne on entuudestaan tuntemattomia hänelle. Aika nopeasti tapahtuu se väkivalta ainakin osassa näissä tapauksissa. Ja tässä tämä uuteen pidätykseen liittyen nyt se mahdollinen vangitsemisvaatimus. Sehän tulee varmaan tänään huomenna. Ei ollut vielä äsken tullut. Ei ollut äsken, mutta loppuviikon aikana sitten tulee, jos tulee. Joo, no kiinnostavaa nähdä. Katsotaan, että mitä poliisi. Niin, siinä vaiheessa. Nimike paljastuu viimeistään. Niin, totta. Koska tutkinnanjohtaja on nyt tässä vaiheessa tosi hiljaa ollut siitä, että mitä tässä nyt sitten epäillä. Joo, vilkasta on rikosrintamalla ja MTV-uutisten verkkosivuilta löytyy sitten runsaasti lisää rikosjuttuja. Rikostoimittajat jatkaa uutisaamusta jälleen sitten tammikuussa, kun uutisaamu palailee joulutauon jälkeen.